Moi, sopea RTTP tai paprototypä. Treyarch päätti sitten jälleen kerran vetää mua perseensä ihan urakalla. Mä mietin, kun Treyarch viittasi tämän twiitin, että viikonloppuna tulee olemaan niinku 24 tunnin ajan puoleen hintaan nää rare supplidropit, niin mä ajattelin sitä, että hei, nyt voi grindata sen takia, kun mä ajattelin, että se tarvii vaan 15 kryptokiitä 30 sijaan. No vittu, näin ei tosiaankaan olla. Sehän tarkoitti totta kai siis sitä, että jos sä ostat rahalla niitä vittu rare-hommeleita, niin sä saat siinä vaiheessa ne puoleen hintaa. Mikä on hieno markkinointikikka, täytyy myöntää kyllä sen takia, että tälläkin yrittiin siis vaan toisenottuna saa tehtyä Treyarchille tiliä. Vaikka mä en ymmärrä, että minkä vitun takia teidän täytyy edelleen yrittää saada rahaa tästä pelistä. Ottaa huomioon, että on myynyt kodin ylivoimaisesti. Sitten toinen, mitä mä oon ihmetellyt tässä jonkun aikaa, on ollut se, että kun heti kun alettiin päivittää näitä, että kun sä voit ostaa rahalla näitä vittuun supplidroppeja, niin supplidroppeista on alkanut tulemaan, jos sä ostit niitä kryptakin näillä jutuilla, niistä on alkanut tulemaan pelkkää paskaa. Mä voin siis näyttää teille. Tämähän näyttää viimeistä 25, mitä sä oot aukassut näitä, ja mä voin näyttää tässä näitä, mitä on. Kaikki muuten, mitkä on tullut rare täällä on, niin ne on tullut rare supplidroppeista. Kuvitelkaa, kattokaa näitä. Niin. Mä muistan sen, kun sä ennen näitä vitu saatana, ennen kuin nää päivitti näitä, et pysty ostaa rahalla tai mitään, niin Common Supertropeistakin sai yleensä joka toisella kerralla, sieltä sai jotain niinku rare-arvoista kamaa tai jotain vastaan. Mut heti, jotenkin kummasti, heti kun ne päivitti tää peliä silleen, että nyt sä voit ostaa rahalla näitä, niin heti näistä alkoi tulemaan pelkkää paskaa noista supertropeista. Niistä ei tuu mitään rareja. Mä en oo saanut oikeesti niinku epiikki-juttuja, mä en oo saanut niitä vittu oikeesti varmaan niinku. Viimeksi silloin, kun mä aukasin 40 aukasin noita laatikoita, niin ehkä silloin, jos silloinkaan sai jotain epikkiä. Nykyään niin sulla ei mitään mahdollisuutta enää saada kryptakiilla yhtään mitään järkevää sieltä laatikosta. Eli toisin ottona, Treyarch yrittää viestittää teille, että jos sä haluut jotain hyvää sieltä laatikoista, niin antakaa meille rahaa niin vitusti, että te saatte sieltä jotain. Sitten kaiken lisäksi siinä Treyarchin sivulla ne ei sanonut siinä twiitissä mitään siitä, että se koskee pelkästään rahaa. Kaikki ajatteli todennäköisesti sitä, että hei, nyt saa niinku kryptakilla, saa vielä toista kryptakilla, saat niinku laatikon auki. Ehkä osittain sen takia, että justi oli tää double X, niinku 2X kryptaki viikonloppu. Mäkin ajattelin, että se menee yksi yhteen, että eka oli double kryptaki viikonloppu ja sit sä saat seuraavana puoleen hintaan niitä. Mikä on ollut hienoa, mut ei, osta rahalla. Se on vähän sama asia kuin jonkun muksu isä sanois, että sä saat synttärilahjaksi Black Ops 3. Ja sit kun koittaa synttäripäivä, niin se antaa sulle vaan puolikkaan levy. Sit se vittu taputtaa sua päälle ja sanoo, sä saat sen toisen puolen levystä sitten jouluna, joo. Treyarch on pelkästään niinku mun silmissä enää pelkästään tämmönen vitu rahantekolaitos. Niinku oikeesti niinku, ne ei anna niitä asiakkaille mitään takaisin. Ja kukaan ei edes herra jumala vittu tajua sitä. Oikeesti kaikki päivitykset oikeastaan mitä tähän peliin on tullut on liittynyt siihen, että ne on buffannut aseitten tehoja alaspäin. Joitakin ylöspäin. Mä oon oikeesti niinku alkanut miettiä sitä, että Call of Dutyssä ei oo mun mielestä varmaan ikinä tullut niinku päivitystä, missä annettais esimerkiksi lisää perkkejä, lisää uusia killstreakkejä tai mitä. Todennäköisesti ainut lisää juttu, mitä me saadaan niin sanotusti uutta, on kaksi jotain rynkkyä. Ja siitä päästäänkin toiseen juttuun. Mä en ymmärrä millään vitullakaan, että mäpä näytän täältä jostain classista. Minkä takia snipuja tässä niinku jokaisessa kodissa nykyään pitää olla vaan 4? Minkä takia meillä on näin monta rynkkyä? Miksi meillä on vaan 4 snipua, mutta meillä on kuitenkin, meillä on näitä vitun submachine-kanneja ja assault-riflejä ja meillä löytyy oikeesti niinku miljoona joka lähtöä. Miten rynkkyä voidaan tehdä niin montaa erilaista, mutta snipuja ei voi tehdä? Miksei niinku, miksei voisi olla samantien submachine-kanneissa ja assault-rifleissä ihan sama homma? Annetaan vaan yksi nipu, tai siis vittu, annetaan vaan yksi rynkky, joka ajaa jollakin tavalla sen asian. Mutta ei vittu, kun meidän täytyy saada kyllä nyt, meidän täytyy saada lisää rahaa kyllä nyt. Ei vittu, mulla on vasta 354 miljoonaa mun pankkitilillä vittu. Mennään vähän lypsämään niitä jonneja, jotka pelaa tätä meidän paskaa peliä, niin me saadaan vähän lisää rahaa. Joo, mä käsin, annetaan niille kryptakin viikonloppu, mutta ei ikinä vittu kerrota niille, että teidän täytyy maksaa oikealla rahalla, että saatte siitä jotain hyötyäkin. Siistiä. Ihan vitun siisti juttu, hei Treyarch. Tän takia niinku mä oon vihannut jonkun takia tätä Treyarchin paskalaitosta yli kaiken vittu. Tää vittu, tää alkaa vaan vituttaa ihan oikeesti. Tää peli on hyvä joo, mut sit vittu kun tän pelin eteen ei toisaalta tehdä yhtään mitään, niin vittu.
ihan oikeesti. Se, että miten mulla on alkanut menemään vaan hermot tähän peliin, on se, että tätä voisi päivittää niin paljon kaikkea uutta tähän, että tähän tulee viikoittain päivityksiä, mutta ne kaikki päivitykset koskee vaan buffaamista. Eikö teillä mitään muuta tekemistä tälle pelille, kun buffataan vittu aseita alaspäin? Täällä on aika paljon kaikkea, mitä teidän pitäisi tehdä aikaa. Esimerkiksi teidän spavnit on ihan vituilla. Ihan oikeesti, mä voin kuvitella niinku, että toi Wonderharm on niinku tälleen. Se on joka päivä toimistonsa katolla. Tällä tavalla, siellä nurkassa tälleen. Sit se on silleen, no niin, kertokaa meille komitea, että miten me saadaan lisää rahaa tästä pelistä. Sit kun ne sanoo sille, että mitä ei ole enää tehtävissä, että kukaan ei enää halua maksaa turhasta paskasta teille tai sulle, niin sit se on silleen, antakaa vielä viimeinen buffi äkkiä siihen, että kaikki sniput lähtee siitä pelistä pois. Ja sit, no ei joku ammu sitä, vaan yksinkertaisesti tää on lopputulos. Se vittu hyppää katolta alas. Mä niin toivon, että huomenna on uutista, että vittu Call of Dutyn pääjohtaja hyppäsi katolta alas. Sen takia mä alan pelaamaan muita pelejä ja mä kerron siitä enemmän tällä kanavalla seuraavassa videossa lisää. Tää nyt tän on pakko loppua, mulla vaan nyt jotenkin. Mulla vaan kilahtelee yksinkertaisesti sen takia, että tää peli päivitetään koko ajan. Mut toisaalta tälle pelin eteen ei tehdä mitään muuta kuin se, että kaikki päivitykset lähinnä mitä on, niin buffataan aseita. Ja sitten se, että jollakin tavalla yritetään saada rahaa ihmisiltä tämän pelin kautta lisää vielä, vaikka ne on tienannut tällä satoja miljoonia tällä pelillä. Mä voin vielä vaikka näyttää, että poikkeus vahvistaa säännön, eli mulla on 11 näitä vitun paskoja ja mä tiedän, että mä en tuu saamaan tällä yhtään mitään. No, mennään nyt. Kiva juttu, moikka!